Tervetuloa seuraamaan harjoittelen kung fua päivä 4. Mulla sanottiin, että pitää harjoitella niinku yhtä tai kahta asiaa niinku yhdessä päivässä. Niin tänään mä harjoittelen pelkästään lyöntejä ja potkuja. Niin me kehitytään jotenkin sitten paremmin. Tänään mä aloitin peruslyönneillä. Nyt mä yritän demonstroida, miltä ottelu näyttäisi tai tuntuisi, kun mä taistelisin nyrkeillä. Näitä liikkeitä mä käytin tuossa äskeisessä videossa, mutta en mä nyt noita ihan kaikkia liikkeitä tehnyt. Sitten mä teen vähän potkuja. Kyllä mä aika korkealle potkasen, kun tuo niinku mun pään korkeudella tuo oksa. Sitten mä yhdistin potkuja ja lyöntejä. Eiköhän se kung fu treenaminen riitä tältä päivältä. Nähdään seuraavassa jaksossa.